シャラ笑顔ウルトラ Z で今日もアイアイアイアイアイ Viime jaksossa tapahtunutta. Goku palasi maan pinnalle. Pienen kikkailun jälkeen mä tsekkailin, mitä täältä löytyy. Joink. Gokulla mä sit sain treenattua. Enpä nyt sen enempää hyppelekään. Sain Gokulle tuota mä painan. Sit mä painan tota painiketta. Juurikin näin. Sain Gokulle Guided Kamehamehan, joka ei ollutkaan Instant Transmission pohjainen. Ja hups, mä spoilasin Instant Transmissionin. Eihän mulla avautunut Instant Transmissionia tänne. No ei, olihan se nyt ollut kiva. Good, olihan se nyt ollut kiva. Mut ei avautunut, niin ei avautunut. Ja sen sijaan sitten... No ei tännekään avautunut mitään uutta. Avautui sit kuitenkin, mutta sä et vaan kerro. Eikä justiisa. Opin, että Purple Guy oli Trunks. Ja Trunks ei ollutkaan Yamchan poika. Vaan Vegetan poika. Ja nähtävästi Bulma ja Vegeta jossain hämärässä tulevaisuudessa päätti laittaa hyntyt yhteen. Ja siitä tuli sitten meidän tulevaisuuden Super Saiyan, joka sai oudomman selkäsaunan multa. Näin dramaattisen selkäsaunan, sanotaan näin. Ja sieltä sitten löytyykin kivasti Vengeful Toward. Se nuoli menee tonne Gokuun, kun katsoin, että toi nuoli olisi mennyt Kuririniin, mutta ei, Kuririni menee toinen nuoli. Minkähän takia? Ja joo, Tenshinhan löytyy siitä kans sitten, Tenshinhan ei ole pieni osa tässä sakas kuitenkin. Mut joo, ilmeni sitten jo tosissaan, että nyt mulla on 3 vuotta siihen, että androidit saapuu 12. päivää toukokuuta kello 10, 5 mailia, paljon mailit on sitten kilometreissä, Pohjoispuolelle, näinhän se meni. King Kai's planetaria has been unlocked. Wait, what? Koska tää on se uusi alue, yksi alue, minkä mä oletan tapahtuvan. Tää on yllättävän iso. Mä odotin pääkaupungin olevan tuolla, mutta se ei oo. Tää avautuu jossain vaiheessa, koska näkee mestoi. Tänne mä oletan ton South Cityn tapahtuvan. Aa, mä painan X-ää. Ahaa. Nice touch. Mä en dikkaa, että se avautuu tällä tavalla. Nyt mulla on suolaisuus päällä, sillä... Jos King Kai Planet on oma karttansa, miksi ei ollut pelattavana Saiyan Sagas, kun Goku menee sinne? Mä ymmärrän, että tässä vaiheessa sinne pääsee, koska Instant Transmission. Että mä ymmärrän sen, että sinne pääsee palaamaan, mutta tää on todella outo design choice mun mielestä. Tää on todella outo design choice. Että jotain Gohanin jotain kotiinmatkaa seikkailua käytiin läpi, mutta sitten... Mutta okei, ennen kuin mä lähden siis kotiin ja katsomaan noita sivutehtäviä... Mä katon... Nanka yagana? Sassattu katazuketsumaka! No tohon ei vieläkään avautunut. Ei. Koska nyt kun tuli noin...
bassit. Nanka iyaga na. Sassatto katazukechima ka. Mä aion hävi tänne. Nanka iyaga na. Sassatto katazukechima ka. Tuolla, okei. Okay. Mä haen tuon D-metallin samaan aikaan, kun mä yritän miettiä, että missä virus. Nanka iyaga na. Sassatto katazukechima ka. いいもん手に入ったな。すんげえうまそうなもん見っけ。大丈夫かな、よく壊してしっとり。なんか嫌だな。さっさと片付けちまうか。Onko toi kovempi, mitä pitäis olla? No ei kyllä. No okei, okay, ehkä olikin, koska tosta tuli 10 000 hekspaa. No näin. Siinä on yksi torni. Hyvä. Se on toinen, okei. Okay. Tää on hyvä kohta sit itekin kanssa miettii. Ehkä nyt tehtävästi ennen kuin... Mä alun perin mietin. Ihan oikeesti se, kun mä lopettelin tota... Namek-sagaa, niin mä mietin alun perin, että tää olisi ollut se hetki, kun tulee intermission väliaika. Koska tässä on periaatteessa 3 vuotta, mitä pitää odottaa. Ja tää olisi ollut semmoinen niinku... luonnollinen kohta pelille antaa. Hei, mä näin, ei kun toi oli just se, mikä on näinkin kanssa. Tää ois ollut pelille niinku tarinan kannalta luonnollinen aika antaa väliaika, intermission. Nanka iyaga na. Katazukechima ka. Et selkeä tuntuu oudolta, että siinä mielessä joo, voi ehkä olla, että ei hiti priisaa sen jälkeen, koska siinäkin kanssa on vuosi odottelemista. Mut... tuolla, priisasta puheen olla. Mut siitäkin tuntui niinku oudot, että niinku... kun se ei periaatteessa antanut mitään... Se ei antanut mitään sellaista... lisää. No ehkä pienen lisää, koska pystyt tutustua sitten Yangchainoihin ja treenata niitä paremmin. Koska tällä hetkellä ne menee sitten irralle omaan treenaamiseen. Ehkä mä hyväksyn sit kuitenkin tällaisen ajatus ja juoksun. Tuolla ne molemmat löytyy sitten, okei. Okay. No joo, mä laitan sen tuohon. Tässä mä enää pitää... tossa olisi ollut kans training groundi. Mä aktivoin sen ainakin, että pian jatkos. Missä muka tässä? Nanka iyaga na. Sassatto katazukechima ka. Ah, no tommen nyt löysi aihe. Nanka iyaga na. Sit lähetään. Sassatto katazukechima ka. Kohti säädettä, kohti valoa. Level up Piccolo, hyvä.
Joo, mä saan kyllä Gokun ihan helposti levelillä 40 tässä väliajassa. Nanka yaganna. Sassa to katazuke chima ka. Nanka yaganna. Sassa to katazuke chima ka. Hyvä. Ja torni oli sakana ga in nara tsutte mesu ni shite na nanka iyada na sassa to katazuke chima ka. Missä kohtaa? Tuolla. Mä menin noinkin paljon ohi. Okei, kyllä toi kyppitonnikin kelpaa sellaisenkin, että pystyn nopeasti hakkaa. Hyvä. Okei, mukaan ei osu. Tossa on catchi, niin... No, alkataan sitten tää sen jälkeen lähetään yhteen karttaa. Miksi Gohanilla on pelkkä Masenko? Korjaan sen ensi kartalla. Mä nyt kai aktivoinu. Hyvä. Piccolo ei kiinnosta toi liekki yhtään. We were just having a cookout here, but the smell from the food attracted some wolves. I think they might up be north now. If you head there, why not eat them? Yeah. Nää. Lähetään sitten toiselle kartalle nyt tässä tapauksessa. Ton säteen voi ottaa pois. Ja itse asiassa tässä tapauksessa mua eniten kiinnostaa. Mua kyllä oikeesti eniten kiinnostaa tää King Kai -planeetta nyt. Lähetään siis sinne. No kiitti, että spoilaa ton, että se ei oo Android saa vaan jotain muuta. Mut just näin! Hei tässä niinku... Kartona shikyouka! Wakuwaku shite kita zo! Hei täällä oo mitään muuta kuin niinku... Se olisi voinut ihan hyvin olla oma kartta. Tai olisi voinut ihan hyvin olla sen sakas. Koska Bubbles löytyy... Mitä se Piccolo nyt sanot täällä? Eihän mä jutellut niiden muiden kanssa siellä perus... Mä vaan lähin. No. Us! Alright, Bubbles. Pumped about bananas. Bubbles is feeling down. Find out what's bothering him and see if you can cheer him up. Kyllä mä otan Bubblesin mielellään. Mm-hmm.
よし。よし。ヤッホー！悪いんだけどさ。Yoku explained the situation with the cosmic bananas to Bulma. そうね。あのさ。しょうがねえな。The location of the cosmic bananas has been marked on your map. Kiitti tosta. Mutta siis lähtökohtaisesti mä mietin, että se on tuolla alueella, mutta toinen. Eihän Gokulla ole mitään käsitystä rahasta. Ei koko voisi tietää, onko 10 miljoonaa se niin hyvä vai paljon vai ei. You know, you really something. Mä katson tuon memory spotin sitten, kun tuun takas tänne, koska mä tiedän, että täällä on jossain sivutehtävä. I thought I'd train myself a bit just in case there's something I could do to help. Let's get out there and do our best. Here, this is for you. Ultra protein power. My hands are kind of full at the moment, but I like to take breeders when I can. Mä mietin, että mikä takia sä täällä, etkä... Ah, sunkaan mun tätä, sit sä sait pois. Täällä on toinenkin member spotte. Tai hyvä tietää. Koska mä katsoin, että substory löytyi täältä. I can't believe even Vegeta has taken down that easily. Okei. Okay. Ehkä mun pitää mennä tänne. Okei, siis mennään. Pavlus, niin!
バナナ見つけてやっかな。No, niitä lähtöisesti etsitään täällä samalla. Koska tornit on tullut takaisin, se on siinä mielessä hyvä tietää. Orange meteorite. Good. Mä näin sen säteen, joten mä suunnilleen tiedän minne mennä. Siinä. Jos, それじゃ行ってみっか。No, eikö se mukaan tuu tohon täsmälleen? Okei. Okay. Okay, nyt pitää löytää täältä 10. No siinä on varmaan ensimmäinen. Jep, siinä on varmaan toinen. Hyvä. Ja G-sensing auttaisi tässä paljon. Mut se on hyvä tietää, että ne on violetin pallon näköisiä, että se helpottaa hahmottaa. Niin kohtaan niitä tulee samaan aikaan, kun mä lentän tässä vauhassa ja mietin. Kun se samaan aikaan, niin kuin tossa, kun se, että mä leikkailen latausikkunat pois, se on hyvä helpottaa paljon niin kuin siitä, että tästä tulee, tästä jaksosta tulee inhimillisen kokoisia. Kireenä keski tänne! Here goes what? Mut niinku... Nyt varsinkin niinku... Nyt kun tuli toi Android Sagan taustakuva, se on siisti. Mun pitää katsoa, pystyks mä laittamaan, no varsinkin nyt kun mä etin noita bananeja. Kun mä en näe yhtäkään, niin tohon varmaan... Mä tykkään kanssa zoop zoop. Mä en oo noin näköiseksi laita. Sassattu katazuketsimaka! Mutta on siinä... Ne on siistei kuvia. Se, että ne antaa jotain tarinasynopseja siinä, niin se on kans ihan ok. No hakataan nyt sit sut, kun sä tuut. Mistä tuli mieleen, kun Honori ottaa Gohanilta pois pelkän maasengon. Siinähän niitä löytyy taas. Kiitän. 3. Mikä sininen tässä löytyy? Spicy mushroomia löytyy nyt kai vähän enemmän isommasta paikasta. Laimalta säteeltä. Okei. Okay. Siinä on yksi. Toinen kans löytyy tuolla taustalla. Siinä on saas kaksi. Ne on laitettu pareita, että se siinä mielessä helpottaa. Mä mietin, että onko parempi laittaa 5 vai 10 sitten tässä tapauksessa. Mä mietin, että toisaalta, kun on pareittain tolleen vierekkäin, niin se on helpompi pongaa toi 1. Ja sitten sen jälkeen tietää, että se toinen on vieressä. Eli tää on ihan ok design. Nyt on... Jos, kore de teijoubu dara. Ha. Eikö se ei ota kausti? Ha! Gohan! Ah, kyllä se ottaa aikaisemmin täällä ollut. Hehehe.
The cosmic bananas are all crushed. Ei olisi pitänyt Gohaninkaan jutella. Noni. どうすっかな。 そうね。 No siinä ei kauan mennyt. You got cosmic banana juice. No. Siinä mielessä, missä mä dikkasin muutoin tästä tehtävästä, mut my god, toi latausikkuna puheenaihe tossa aiemmin sopui tähän täysin. Koska niinku, enemmän tässä meni aikaa siinä, että mä odotin tuon latausikkunan, uusi kartta, latausikkuna, uusi kartta. Ja just, että toi varppaaminen tapahtui tong tong, että se oli cutscenein aikana, niin no joo. Mutta mut edelleenkin, niin kuin toskin kanssa, kun ne puhuu tuosta 10-kertaisesta painovoimasta. That's the case. Ne olisi voinut ottaa sen siihen Saiyan Sagaan, kun Goku treenaa tässä. Koska se teenää, että Gohan ei pysty ei osaa lentää tai muuta skeidaa. Ne olisi voinut tässä sen tehdä ihan hyvin, että painovoima, Goku ei pysty hyppiin, Goku ei pysty lentää. Eikä, ja pitääkä, ja siinä olisi pystynyt hyvin treenaamaan jotain. Oh boy. No, jatketaan eteenpäin. Koska mä sain nyt bubble sinä, mä kans vähän laskin. Huh. Bubbles drowned every last drop of the juice. You got refined gold. Thank you. Oi. Yabbi. まったく。 ま、海王様にはまた今度持ってくりゃいいだろう。忘れてなきゃだけど。 Olisipa voinut jutellakin niiden kanssa vielä, mutta okei, peli päätti sitten tehdä näin. Ja nähtävästi peli päätti sen tehdä siksi näin, että pystyy sitten suoraan pom aloittaa tosta. Okei, okay, tää on fine.
Mut katsotaan aika nää memory spotit, mitä täältä löytyy. Ensimmäinen. Trick in the trees. Pui. Ei ollut pui, mut se varmaan selitetään mulle kohta puolin. Goku and Bulma continue their search for the Dragon Balls. The two are able to get the deceptive shapeshifter Oolong to join them, but he proves to be flight risk. In order to entice him to stay, Bulma offers him some candy, which Oolong is more happy to taste. It is actually a special candy of Bulma's creation. Uttering the word piggy causes an ingester to experience an instant bowel movement. Kai sit se oli joku, koska muistaakseni se oli pai, pui, tai joku muu vastaava mangas, suomi käännös todennäköisesti. Odota Goku, hiekkien aikaa, mutta tää oli itse asiassa, mä oon unohtanut tän karkia, tää oli, no ei se nyt ollut kauheasti merkitystä, vaikutusta. Se oli vaan Bulman kiristyskeino sit loppujen lopuksi, kun Oolongi. Niinku Oolong karkas. Ja sekin, miten tota Oolong saatiin takaisin, se on just se foreshadowing ensimmäiseen toiveeseen koko Dragon Ball tarinas. Bulma takes advantage of the effect which lasts a month to prevent Oolong from ever thinking of running away. Sitä on just kans special candy. Kono ame kuekkana? Kankan. Nanka hara kuaisou na nioi ga suzo. Tai itseasiassa nice touch. En tiedä mitä mä siellä special candylla teen. Mut dikkasin, että Goku myös reagoi tohon. Koska Goku oli kade, et se ei saanut sitä syötyä, ja sit se oli sen jälkeen onnellinen, kun se näki, että mitä. Kohan oli tää. I wonder what the androids look like. No, kaikki me mietitään. I just want Yamcha to stay away from of his home. Peaceful times are kinda boring. Haluat sä karkin? Mä just löysin yhden karkin, joka voisi sopia sulle. Ja karkista puheen ollen, missä on se toinen memory spotti? Capsule Crisis. Angry at Yamcha. Bulma decides to join Goku in his search for the Dragon Balls and leaves the house. Before leaving, she hurriedly tries to grab the capsules containing the submarine they'll need for underwater exploration. Unfortunately, the capsule she grabs belongs to her father, Dr. Briefs. The Bulma checks what's inside the capsules, only to find Dr. Briefs' most prized magazines. Tää on siis kans hyvä touchi, ja tää oli just ennen... Tää tulee vähän... No, siis nää memory spotit tulee pikkasen väärässä järjestyksessä, koska tää tapahtui ennen... Kenraali Blue. Mut mä ihan ok, että tulee väärässä järjestyksessä, koska tääkin kans... Koska... Ilman sitä sukellusvenet... Koska sukellusvenettä Bulma nyt ei saanut, ne meni sitten Kamisenin saarelle. Ja siellä on sit se ensimmäinen haasteongelma. Ja sit sitä kautta ne osaa löytää tota noin sinne merenalaiseen mestaan. Dr. Briefs Treasured Magazine. Nande kuria? Nande minna hadaka ni natten da? Tai itseasiassa nice touch. Tai itseasiassa nice touch. Ja siihen on hyvä myös lopettaa, koska Briefs, mä löysin sun lehtiset. Ja jos sä tarvit sitä, niin sä tarvit sitä varmaan ensi jaksossa. Koska mä teen tän sub-tehtävän sit silloin. Tää sit näin. Ensi jakso on siis. Cha-cha. Hechala.